Hyvää päivää. Mä katsotaan teidät mukaan, että lähdetään ostamaan mekelle uutta kitaraa. Tässä on tämä Natsun kitara, mutta tämä on aivan paska. Time, yeah. 8 Ahoi, ahoi, Heti alkuun mekä sanoo tämmösen, mekä koittaa jatkossa tämmöstä uutta videoformaattia, että jokainen pätkä, mitä mekä kuvaa, on maksimissaan 10 sekuntia, eli vähän niinku snappitarinaa. Mekä sitä itse on mukavana katsoa snappitarinoita, niin me koittaa tehdä semmoista tyyliä nyt. Testataan, tämä pätkä nyt on jo 23 sekuntia, niin tämä on vähän pitempi, mutta nyt lähtee lyhyemmät pätket. Hyvä! Mulla on kello alas. Se on vartti yli 5. Olipa suunnistus. Mutta täällä ollaan, mennään sisälle nyt. Osaa sitä, että ihminen olla tyhmää. Ei ollut rahaa ainakaan mukana meikällä, niin piti automaatilla käviä ja kaikki. Tässä tämä nyt on! Kohta kun pääsen himaan, niin minä soittelen teille vähän muutaman rillutuksen, katsotaan miten soi. Minä olisin tahtonut nailonkieli, se vittu nyt on 20. Siis se on ihan kaunis. Ihan on kaunis kitara. Kokeillaan. Yeah, I bought it. Tämä? I bought my own guitar. You bought one? Yeah. It's beautiful. Ensi kosketus, pakko sanoa, että menee ihan saman tien epävireeseen ainakin. Miten mistä johtuu, mutta pitääpä katsoa. Ja vittu itiekat puraa jalkoja. Eipä siinä, tässä oli minun kitaran ostovideo. Kiva jos tykkäsit. Ei muuta kuin minä kuittaa. Ja tämmönenkin muuten vielä ilmoitus. Että kyllä se on semmoinen homma, että minä nykyään alan kutsumaan itseäni ihan ilariksi vaan näillä videoilla, kun vähän tulee semmoinen pöljäolo aina, jos ritaariksi kuttuu. Eihän se ole mikään ihmisen nimi edes semmoinen. Ja voi minä kutsua minua myös, mulla on muitakin nimiä. Mulla on esim. Kiinalainen nimi, mikä on Zhang Chong, mikä tarkoittaa suurta muuria, eli Kiinan muuria. Se on minun kiinalainen nimi. Zhang Chong. Ja sitten meillä on niin, no sitten minä sanon vain minun italialaisnimi on sitten Ilari. Ja niin. Eikä siinä. Palataan, moro!